Hirvee. Hampaaton läski on niin maistumassa täällä. Tulppa, toble, läyer, maple, syrup. Elikäs pitäisi olla vaahtera siirappia täällä. No, avataanpa siitä tulppa. Ja otetaan patukka esiin. Taitaa tytö tietää, että seinän takana on patukkaa tarjolla. Vanha telkkarin mainos. No, tuoksu on ihan normi tulppa. Mutta kokeillaanpas, minkälaista tuo maple-siruppi on. En ole tottanut ikinä maple-siruppia syödäkään. Vähän kovaa tämä päällinen ikeellä. Menee kyllä vähän tämmöiseksi myklyttämiseksi. No kerran sanoa tuosta maple-syrupista juuta eikä jaada. Mitenkö vähän tuo koostumus tuolla on tämmönen ikävän kookosmainen. Ja makuukin ehkä aavistus sinne suuntaan menee. Niin silloin tietää, että ei ole minun suosikkia kyllä. Kyllä tätä nyt syödä pystyy. Eikö mä kyllä minun makun ystävälle häviä ole? Ja hankalaa syödäkin hyvin sitkostakin voi täytet tuolla. Tälle nyt en minä pysty antaa kuin 1,5/5. Ei kyllä yhtään sen enempää ansaitse. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervelittä, niin otetaan pieni Jussi lemonade. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.